Mä mietin, että missään kohtaa tulee se piste vastaan, kun Sanna Marin on valmis myöntämään, että hän on toiminut moraalisesti väärin. Ainakaan se piste ei tullut vastaan tänäänkään, nimittäin me ollaan nyt kuultu uusia selityksiä Sanna Marinin osalta ja syyn viskaamista toisten niskoille. Ja tämä kohu on nyt jatkunut tosi, tosi pitkään, mikä tarkoittaa sitä, että kun meillä on aika tällä hetkellä meneillään, niin Sanna Marin on omassa ylimielisyydessään niin siinä, että hän ei niin kuin yksinkertaisesti vaan niin kuin pysty myöntämään, että on toiminut väärin ja pyytämään anteeksi, niin hän on valmis uhraamaan vaikka koko oman puolueensa, kunhan vaan ei tarvitse pyytää anteeksi tai, tai kertoa, että hän on toiminut väärin. Nimittäin kyse on tämän päivän Iltalehden tentistä jossa Sanna Marilta suoraan kysyttiin tästä, että onko oikein käyttää näin valtavia määriä veronmaksajien rahoja omiin ruokiinsa. No tästä Prisma-lausunnosta hetken päästä, mutta käydään ihan pikakelauksella tämä jäätävä kokonaisuus läpi lyhyesti, että mitä kaikkea tässä nyt on oikein tapahtunut ja sen jälkeen ehkä kaikki niin kuin hoksaa sen, että minkä takia on ihan käsittämätöntä, että vieläkään Sanna Marin ei suostu sanomaan kansalle, että pahoittelut, mä oon toiminut väärin ja poliitikon olisi pitänyt omata edes jonkunlainen moraali näissä asioissa. Eli, no tästä tuli ö, pyyntöä, että et voisitko tähän asiaan nyt kommentoida ja mä sitten mietin, että ei kerta kaikkea niin kuin verenpaineet nouse, jos Sanna Marinista pitää lähteä enää yhtään puhumaan näihin asioihin liittyen, että mitä se on reellistä meidän rahoilla, mutta, mutta sit mä vaan, että niin. Että jos ihmiset oikeasti haluaa, että, että, että niin kun puhun tästä asiasta, niin sittenhän minä puhun. Ja näitä viestejä on tullut ja sen takia mä teen tämänkin videon. Ja joku varmaan pahoittaa mielensä tästä asiasta ja ajattelee, että no, ei, ei Sannaa kohtaan nyt pitäisi esittää tämmöistä kritiikkiä. Tämä menee nyt jo niin kun, todella yli ja get over it, mutta tämä on just se... Niin kun, retorinen viestinnällinen ajatus, mitä Sanna Marin on yrittänyt viestiä meille. Siis tämä get over it lausunto on niin kuin häneltä itseltään. Ja aina yrittää ohjata se huomio ohi ja sanoa, että älkää nyt minuun ja minun asioita syyttäkö ja minua bla bla bla, se on naisviha ja muuta. Mutta nyt ei mennä get over it, vaan, vaan nyt nostetaan tämä kissa todellakin pöydälle. Paljastui siis, että Sanna Marin oli 300 eurolla kuukaudessa ottanut itselleen aamupaloja. No sen jälkeen nousi hirveä halu tästä asiasta, että miten voi olla, että ihminen, joka tienaa yli 17 000 euroa kuukaudessa, voi yksinkertaisesti kansanpiikkiin maksattaa omat aamupalansa, oli summa mikä hyvänsä, mutta 300 kuulosti isolta summalta. Sen jälkeen kun Iltaliheen toimittaja niin kuin useilla tietopyynnöillä tonki ja kaivoi ja yritti saada Valtioneuvoston kansallista tietoa, että mihin niin kuin näitä rahoja on käytetty, niin lopulta sitten oltiin valmiita antaa näitä tietoja esiin, että no itse asiassa se summa onkin ollut noin 850 euroa kuukaudessa. No sittenhän tästä vasta voi sanoa, että helvetti repeski irti, että kun tämä on kuitenkin enemmän kuin mitä esimerkiksi ihmiset toimeentulotuen tuen perusosan osalta saa tai vaikkapa mitä opiskelijat saa opintotukea. Paljastu sitten, että no kyse ei ole pelkästään niin kuin aamupaloista, vaan kyse on myöskin aterioista. Ja sitten paljastuu, että no siellä on saattanut olla 15 tai 20 euroa tuskin enemmän, mitä tämä Sanna Marini alivaltiosihteeri sanoi. Ja tää vaan niin kuin, tästäkin tuli tehtyä video, tuntuu vaan niin pahalta, että viettää että tuommoinen summa olisi jotenkin niin hirveän vähäisen. Se on oikeasti ihan hirveän paljon, jos vähätellään tuosta 15-20 summaa per lounas, niin o, siis, sitten ei olla enää niin kuin kansan pulssilla enää todellakaan. Ja nyt sitten tällä hetkellä yritetään kaivaa, että, että onko siellä käytetty muita, muihin asioihin rahaa, kun pelkästään aamupoloja ja jotka nähdään, ne jo niin kuin, moraalisesti kyseenalaisena. Koska niin kuin, eihän tuommoisia asioita niin kuin, oikeasti niin kuin, pitäisi tulla vastaan, että joku julkisella puolella työskentelevä saa noin paljon niin ruokaa itselleen rahaa ilmaisesti, ja varsinkin ihminen, joka tienaa noin paljon. No nyt sitten paljastuu, että laissa ei itse lue mitään tämmöisestä, Edusta, että pääministeri voi saada ruokaa itselleen ilmaiseksi. Ja verottaja on nyt käynyt kiinni Sanna Mariniin ja, ja on vaatinut sitä, että hänen pitää maksaa nyt tota niin, niin, nämä niin verot tästä hyödystä, mitä hän on saanut. Tai näin niin on antanut tämmöisen yleislinjauksen, niin Sanna Marin nyt halusi henkilökohtaisesti sitten lausunnon verottajalta, että miten hänen kohdallaan pitäisi toimia. Sen jälkeen kun oli jäänyt näistä kiinni. Mutta eroamaan hän ei ole niin suostunut missään kohtaa. Tässä on Antti Rinne, entinen pääministeri, joka valehtelusta joutui eroamaan, niin hän on puolustanut Sanna ja sanonut, että hei sosiaalidemokraatit, jotka on siis suljetussa Facebook-ryhmässä paljon tämmöinen viesti, niin hei sosiaalidemokraatit, nyt ollaan kaikki samaa mieltä ja puolustetaan Sanna. Melkoista propagandaa on ollut liikkeellä. No, nyt saatiin sitten Sanna median eteen. Sitten mehän tietää se, että Sanna tykkää vältellä ikäviä haastattelua itselleen, mutta sitten jos on kyseessä vokuettaa tai joku Efter Niu, Yle tämmöinen, missä hänen instagram päivitykseen käydään läpi ja näin, niin hän on heti antamassa haastattelu, mutta sitten jos on ikäviä haastattelua, niin niihin ne ei meinata saada häneltä oikeasti niin kuin lausuntoja, tai näihin tietopyyntöihin He ei mennyt millään vasta, mitä media laittoi näihin Sanna Marnin kuluihin, mutta syy oli se, että se vaan näyttäisi niin pahalta, jos nämä asiat tuotaisiin päivänvaloon, mutta hyvä, että tuotiin päivänvaloon. Mutta nyt tosiaan Sanna Marin oli siellä Iltalehen tentissä tänään ja, ja, mitä hän todellisuudessa tuli sanoneeksi? Käydään sitä pala läpi. Jos pidetään täysin kohtuuttomana yhteiskunnassa sitä, että pääministeri käyttää aikansa työntekoon eikä Prismassa asioiden hoitamiseen tai perheellensä ruoanlaittoon, laittoon, niin sitten se varmaan pitää ajatella näin, että ei ole kohtuullista. Siis kuinka kauas Poliitikko niin kuin mahdollisesti voi ihmisten arjesta erkaantua, että voi antaa tällaisia lausuntoja julkisuuteen ja vielä niin kuin kehdata antaa, koska kansalaiset kyllä kuuntelee. Siis ravinto ei ole sellainen asia, mikä liittyy pääministerin tehtäviin. Ravinto liittyy siihen, että me ihmiset pysyttäisiin elossa. Jokaisen meidän ihmisen pitää pystyä pysymään elossa. Me tarvitaan ravintoa. Ja joillakin ihmisillä siihen on vaan niin paljon vähemmän rahaa käytettävissä, edes pysyis elossali, että pysyisi elossa, että voisi sitä ruokaa syödä. Mutta Sanna Marinilla sitä on. Mutta hän sanoo, että no, tämä nyt oikein passaa, että, et meikäläinen kävisi prismassa, että ei, mulla, mulla ei vaan yksinkertaisesti riitä aika tähän asiaan, että, että mulla on nyt hirveän tärkeää hommaa, mitä mun pitää tässä tehdä. Mutta me tiedetään se, Sanna Marin, sun aikaisempien lausuntojen pohjalta, et vaikka pääministerin työ on kiireellistä, niin ne yrittänyt hyve poseerata erilaisilla tavoilla ja luoda kuvaa itsestäsi semmoisena arjen sankarina, joka elää ihan samalla tavalla kuin muutkin ihmiset. Ja näin yrittänyt ottaa sitä niin positiivista julkisuutta itselle silloin, kun sitä on ollut mahdollista vaan nyhtää. Ja palautetaan nyt mielin, että mitä hän on sanonut aikaisemmin. Sanna Marinhan sanoi pääministerinä, että Näissä henkilöhaastatteluissa, mitä, mistä, mitä hänestä tehdään näitä kivakuvia, niin hän sanoi, että, joo, että että hän tykkää kovasti niin kuin, siivota, hän itse siivoaa ja erityisesti hän tykkää vessan puunaamisesta ja puhuttiin näistä vessaharjoista, jos muistatte, kun ne oli mediassa. No, jokainen tietää, joka on kotiaan siivonnut, että kyllä siihen saa niin kuin, aikaa menemään ja varsinkin, jos puhutaan vessojen puunaamista sun muusta, eli siellä niin koko huolla käydään kämppä läpi, niin siihen muuten menee aikaa. Mutta miten se prismassa käynti, kun saa kaikki asiat kerralla? Siis hyvänen aika. Nyt kun on yhtäkkiä rahallisesta edusta kyse, niin sanotaankin, että no, nyt mä en kerkeä käydä sillä prismassa, että, että mulle tuollaan tuodaan nämä valmiina. Todellisuudessa siinä on motivaationa se, että koska pystyy hyötymään niin paljon itse siitä, jos jättää tämän asian tekemättä. Sanna Marille ei korvata siitä, jos, jos hän tota niin, niin, niin kuin, ei itse siivoaisi, mutta jos hän ei itse osta ruokia, niin silloin hän saa rahallista hyötyä. Ja ei sitä tarvitse käydä kaupassa, ei siellä tarvi asuottaa käydä joka päivä, siis hyvänen aika. Pakastimet on keksitty, minne mekin laitetaan meidän ruokia. Me käydään ostamassa esimerkiksi vaikkapa justiinsa alennuksella lihaa, ja sitten me laitetaan ton pakasteen. Sieltä voi sitten vetää ja laittaa annoksiin sitä mukaan, kun loppuu ruoka. Ja me tehdään monelle päivälle yleensä kerralla ruokaa, koska vaikka itse en mikään pääministeri olekaan, mutta voi sanoa, että kansanedustajanakin sitä että aikaa työhön menee aika paljon. Joten on semmoista optimointia, tullut tehtyä, että, et kaupassa ostaa kerralla sitten vaikkapa enemmän ja meal preppaa, tekee niitä valmiiksi ja niin edespäin. Yhdellä kerralla, kun käy Prismassa, niin voi ostaa ruot vaikka useammaksi viikoksi. Ja jos ei tähän niin kuin yksinkertaisesti ole aikaa, niin sitten tässä tämä logiikka pettää, kun hän muuten kertoo, kuinka hän on tämmöinen arjen sankari omassa kämpässä. Mutta Tosiaan tässä nyt paljastuu se, että tämä logiikka perustuu siihen, että kun siitä on saatavissa sitä rahallista hyötyä, niin tässä on nyt tämä juttu. Ja jotenkin niinku, tämäkin niinku mulla särähti korvaan, että kun tässä sanotaan, että jos pidetään täysin kohtuuttomana, niin tämäkin, että niinku se jotenkin kehtaa antaa ymmärtää, että niin kuin ei, ei, ei tämän pitäisi olla millään tavalla niin kuin kohtuutonta, miten hän on toiminut, että niin ei kellään pidä olla syytä ajatella, että tämä olisi kohtuutonta. Niin tässäkin, en mä tiedä, hoksitteko tuon lausunnon, kun se tuossa ilta iltalähiin tentissä, mutta sekin mulla särähti korvaan, että hän niin jotenkin asettaa itsensä kaiken kritiikin yläpuolelle ja sitten vielä niin kuin sen ajattelun puolelle, että mikä on... Niin kuin muiden mielestä kohtuullista ja mikä ei, ja peilaa ikään kuin että se, miten hän ajattelee, että on kohtuullista, niin niin kaikkien muidenkin pitäisi ajatella. Ja jos joku nyt ajattelee, että olisi kohtuullista. Eli tällä tavalla, niin kuin, en mä tiedä, saatteko tästä koppia, jotenkin tosi ylimielistä puhetta. Ja samaan aikaan, miten hän sanoo, myöskin tentissä nyt kun tästä on tehty minun pääministerikaudellani niin näin iso kysymys ja kohun aihe, niin ilman muuta joudun myös harkitsemaan sitä, millä tavalla henkilökohtaista aikani käytän. Ja mieluummin käytän kyllä aikani maan asioiden hoitamiseen ja työtehtävieni tekemiseen kuin tämän kaltaisten kuittien tai, tai ruokailujen selventämiseen sitten julkisuudessa. Että tässä on kyllä mennyt hyvin paljon minunkin työaikaani ja esikuntani työaikaa. Nyt kun kansan piikkiin on syöty, siitä on jääty kiinni ja kerrottu, että maksetaan takaisin, ja nyt kun kansa vaatii vastauksia ja, ja avoimessa oikeusvaltiossa myöskin media, sillä on oikeus selvittää nämä asiat, miten kansalaisten rahoja on käytetty. Nyt kun tämä vaihe on päällä, niin hän ei tätäkään olisi valmis hyväksymään. Vaan nytkin on sillä tavalla, että nyt joudun harkitsemaan, että miten henkilökohtaista aikaa käytetään. Ja tässä on mennyt hirveästi monia ja esikunnan aikaa. Olisit antanut ne kuitit heti, kun jäit kiinni, etkä pimittänyt niitä. ja toimittajat joutuivat aina viikon kierroilla uusia tietopyyntöjä tekemään, kun annettiin vain tipoittain sitä tietoa. Se on aivan sun oma vika. Nämä itse johdat sitä omaa toimintaa ja valtioneuvoston kanslian toimintaa, tai siis valtioneuvoston toimintaa, ja ne olisivat voinut antaa käskyn, että nyt kuitit julkis sinne vaan ja antakaa heti kerralla kaikki tieto. Mutta kun nämä itse yritit taktikoida niin, että yritit säästää sen, että kuinka paljon tästä kokonaisuudesta tulisi paljastumaan, ja sen takia tämä asia on valitettavasti Sanna Marin sun kohdalla kestänyt niin pitkään, koska näet suostunut olemaan avoin tämän asian suhteen. Joten nyt on aivan turha alkaa uhriutumaan siitä kansalaisilla ja medialla, että kuinka sun ja sun esikuntas on kulutettu siihen, kun on kysytty sen jälkeen, kun oot jäänyt kiinni ja suostunut palauttamaan nyt rahat takaisin, että mihin niitä on todellisuudessa käytetty. Suomesta ei vaan yksinkertaisesti voi tulla sellaista yhteiskuntaa, missä Yhtäkkiä vuosi vuodelta poliitikolle voi alkaa kerääntymään erilaisia etuja. Yhtäkkiä 300 euroa olisi ollut ok. Yhtäkkiä 850 euroa olisi pitänyt olla ok. Sitten paljastui, että siellä on ollut melkein parin tonnin laskuja kuukauden osalta. Ja se tarkoittaa sitä, että jos kerran kuukausitasolla noin pari tuntia olisi ihan ok määrä käyttää perheen ruokin pääministerinä rahaa, mikä on siis enemmän kuin monen palkka, niin se jälkeen se tarkoittaa sitä, että miksei joka kuukausi voisi käyttää 2000, jos se yhden kuukauden osalta on ok. Ja sitten jos tullaan siihen, että joka kuukausi käyttää 2 tonnia, niin onko se väärin, jos yhtenä kuukausina se olisikin sitten 2,5 tonnia? Ymmärretään ketjun, eli... Julkisella puolella on paljon tämmöistä löysää rahankäyttöä se ei valvota, että mihin sitä käytetään. Niin on tapana, että sitten se vaan alkaa löystämään ja löystämään yhtäkkiä meillä on sellainen yhteiskunta, missä hällä väliä katsotaan, että, että mihin niitä verorahoja käytetään, koska kuitenkin kansalaisilta voidaan loputtomasti kupata ne ei koskaan lopu kesken. Mutta me ei haluta tällaista yhteiskuntaa. Kansalaisilta pitää ottaa niin vähän veroja, kun oikeasti on vaan pakko. Eli se, että me saadaan pyöritettyä tätä yhteiskuntaa, turvallisuuspalveluita, poliisia, saadaan koulut, terveys, palvelut, kaikki tällaiset näin. Mutta mut ei niin, että käyttää semmoisiin ei-välttämättömiin asioihin, koska ihmiset omalla työllään ansaitsee sen rahan, mitä ne saa, ja siitä otetaan se sivu pois, niin siitä ei saattaa yhtään enempää kuin tarvitsisi ottaa. Ja tämä niinku Sanna Marinin ylimielisessä asiassa niin niinku, mua jotenkin ihmetyttää se, että hän ei vaan millään suostu eroamaan tuosta pääministerin paikalta. Tuli nyt julki nämä tulokset siitä, että paljonko pääministerin luottamus on nyt tämän prosessin aikana romahtanut. Ja jos sitä katsotaan, niin se on kyllä aika, aika niin kuin rajua niin, niin, äh, tilastoa. Siis Sanna Marinin kannatus oli, tai niin kuin kuinka paljon niin kuin luottamusta hänellä oli, niin, niin lokakuussa 2020 se oli 40 prosenttia. Mutta nyt tämä Iltalehen uusimman kyselyn mukaan, mikä tänään julkaistiin, niin se on romahtanut 28 prosenttiin. Tätäkin Sanna Marilta suoraan kysyttiin, että, että mitä saattelet mistä johtuu, niin ajatelkaa. Hän ei tässäkään ollut valmis myöntämään sitä, että se, että hän on, hänellä on mennyt veromakseen ja, ja, omat rahat sekaisin, niin ei tässä suostunut myöntämään sitä, vaan sanoi, että no, tämä nyt liittyy näihin korona-aikoihin ja, ja tässä nyt on ollut erilaisia tilanteita viime lokakuussa ja nyt, että että varmaan tämä jotenkin niin kuin tähän liittyy. Kannattaa jokaisen katsoa tuo tentti. Se oli todella hämmentävää katsottavaa. Jokainen tietää, että Sanna Marin on pyörinyt mediassa sen takia, että hän on kansanpikkiin maksattanut ruokansa. Ja sitten kannatus on romahtanut 12 prosentilla tänä aikana. Mutta tämä rouva ei suostu tekemään johtopäätöksiä. Tämmöinen pääministeri meillä tällä hetkellä valitettavasti on. Ja miten nämä voit itse vaikuttaa siihen asiaan, että, että oikeasti meillä ei olisi semmoisia poliitikkoja tuolla päättämässä asioista, jotka on niin, niin vieraantuneita arjestaan ja eivät suostu myöntämään virheitä, niin silloin kannattaa oikeasti nyt kuntavaaleissa mennä äänestämään. Koska sitä kautta me voidaan antaa niin vahva viesti esimerkiksi vaikkapa demareille, että jos heidän kannatuksensa laskee nyt ihan oikeassa vaaleissa, niin he ei pysty enää perääntymään ja, ja sanomaan, että no ei tässä mitään, emme toimittu ollenkaan väärin, koska kansa on yksinkertaisesti oikeassa. Demokratiassa kenenkään yhden ihmisten eliittiporukan tai vaikka demaritten ääni, niin ei voi kattaa muiden ääniä, vaan kaikilla on se yksi yhdenvertainen ääni. Ja jos iso osa ihmistä päättääkin äänestää toisella tavalla, ei enää vaikka äänestää demareita tai näille vanhalle valtapuolelle antaa ääntä, niin se on selkeä viesti siitä, että oikeasti jengi haluaa muutosta tähän maahan ja me ei haluta tällaista pääministeriä Suomeen. Ja demarit olisi voinut pitää ääntä tästä asiasta. Ne olisi voinut arvostella oman puolueensa puheenjohtajan toimintaa, mutta ne on olleet aivan hiljaa. Anteeksi, mä korjaan. Ne ei ole olleet vain hiirehiljaa, vaan ne ovat levittäneet propagandaa ja olleet oikein, nyt puolustetaan Sanna ja ollaan kaikki samaa mieltä. Jos ne Marten vaalitulos niin romahtaa, niin he ovat itse syyllisiä siihen, että he ovat antaneet heidän puheenjohtajansa toimia tällä tavalla, ja kun vääryyksiä on tullut ilmi, niin sen jälkeenkin vielä puolustaneet heitä. Mä tiedän, että moni saattaa sanoa, että no, mutta entä kun valtioneuvoston kanslia on antanut tämmöisiä ohjeita? Mutta tässä tuleekin se pointti. Jos poliitikko saa tosta noin vaan ilmaiseksi itselleen rahaa käyttöönsä, ja se ei perustu lakiin millään tavalla, joka kerta kun tulee mikä tahansa etu, niin poliitikon pitää miettiä, että onko tämä oikeasti ok? Liittyykö tämä mun tehtäviin vai ei? Ja poliitikko pystyy kieltäytymään niistä edusta, vaikka esimerkiksi itse on useista edusta kieltäytynyt, mitä mulla on tarvittu sen takia, että mä oon ajatellut, että se ei ole kohtuullista. Siis se ei ole ollut kohtuullista, että mä tarvisin sitä etua itselleni. Ja näin Sanna Marin pystyisi myöskin omalla kohdallaan toimimaan. Se on hänen valintansa aivan täysin. Ja pitäisikö kansasta saada tietää näistä asioista? Mä oon sitä mieltä, että pitäisi, koska me ollaan avoimessa yhteiskunnassa. Laita tykkäys tällä videolla, jos haluat, että YouTubessa tämä video leviää ja jengi saatan koko kokonaisuuden, minkä nyt kerroin, niin tietää. Koska mä uskon, että tällä tulee olemaan vaikutuksia nyt näiden kuntavaalien tulokseen, jossa äänestys on päällä. Ja vaan hetken päästä meillä on se varsinainen vaalipäivä. Ja silloin me nähdään, että mitä kansa esimerkiksi osoitti mieltään tämänkin keissin osalta. Eli tosiaan se tykkäys videolle niin lähtee leviämään. Ja jos et ole vielä tämän kanavan tilaaja, niin liity myöskin tilaajaksi, koska mä tuun tekemään lisää videoita erilaisista poliittisista aiheista. Ja ne mitä viestejä, mulle laitat, että hei, otatko tähän kantaa vaikka nyt tänään tämä aihe tai joku toinen, niin ne on tosi hyviä ideoita, ja, ja mä todella teen niistä videoita, ja niitä mä tuun jatkossa laittamaan myöskin eetterin sitten. Mutta nyt ei muuta kuin hyvää illanjatkoa teille kaikille, ja kiitoksia kun katsoitte, ja palataan seuraavien videotten parissa.